Ja me otetaan täällä vaan Friend Battleen. Me tehtiin Kosti teki sille oman klaanin. Sen nimi on Tube1. Tulkaa tänne. Mä oon tän paras. Koska... No, mä tiputin itteni 2. Koska noi Mä oon tiputtamassa itteni 1. Koska se... Kosti tiputti sen... se oli eka 6, mutta sitten se halusi tiputtaa itsensä. Et me saadaan Clanchestia paremmin. Niin, ja jos te haluatte tulla auttaa meitä tähän Clanchestiin, tulkaa Tube1 klaaniin. Ja Mä katson mitä sopisi. täällä on 5 kautta... Nyt täällä on 5/2. Mä haluaisin tuo. Ja tuu nyt... Mulla on 2-1. Kosti ottaa haastaa, mutta Mennään 2. no niin. Ja Kosti siis istuu mun vieressä ja tietenkään puolta ei nähdä. Tehdään silleen, että tätä puolta pitää vaan hyökätä. Aha, ok. Siis sulta tätä. Joo. Oikein. Tää on sama mun... Vitsi. Miks mulle aina soitetaan videon aikana, mutta aloitetaan. Hihi. Ei kun... Mitä vitsi? Oota. Mä tuhoan. Lopeta sinna! No niin, mun sisko oikeastaan aina kiusaa mua videoiden aikana. No niin, koska se iso sisko sanoi silleen, että soita sille. Mielivalio turpaa niin paljon. Henkihyöväinen. Ei, säppäs. Okei. No. Toi ei auta. Tai auttaisi aika paljon. Ei kovin paljon. Ai niin. Yes. Lopettakaa mä teen video. Häivy! Kertoo sen nettiin salaa. En. Häivy! Joo, mut nettiin salaa. Apino. En. Sitä on ärsyttävää. Kaikki tulee just siinä videon aikana keskeyttämään. Aina. Hakrale. Jätkä chattää. No Zappi on hyvä kortti. Pakkohan sitä on käyttää. Kainaloa, siellä Sami. Hiero mua, älä hiero mua. Please. Äkki vielä tästä puuttuu. Kierrä sovintoon ja pyydä multa. Joo, siinä meni mun toinen linna. Two, one, voitto. Ois kannattaa ottaa. Hei, tehdään uudet dekit. Ok. Mä haluan vaihtaa mun deck. Mä tein johonkin toiseen. En tee 1, mä tein 2 tähän dekin. Ja kun mä käytän tätä dekkiä. Ei, pitää tehdä Ihan uusi reidi. dekki. Tee Ok, uusi. mä teen tähän uuden dekin. Lopeta! Mä tein ehkä vähän pienemmän tätä. Hetkeksi aikaa. Se mitään tärkeä, mutta
Tästä tulee ihan pikku jekku. Vähän kehitellä tätä. Ei saa katsoa, älä katsoa. En kato. Äiti Kainanen, siellä sovintoon. Mä teen vaan tällaisen jonkunlaisen. No niin, mun dekki on valmis. Näpis. Okei. Joo, otan No niin. Tuli. Ilkkuu, hei, mäkin on kuvaamassa. Joo. Niin voisitko tulla te kattojen tarjoissa? Joo. Kiitos sovintoon ja Elkulle tuli pikku jekku. mä ehkä tiedän mitä sä ajattelet. Prinssi. Joo. Mitä mä arvasin? Hieno sovintoa ja pyydä. Pyydä mun äitiltä anteeksi kunnolla. Hyppy. Minä ei ainakaan päässyt. Eiku, mitä se? No niin. Äiti lapsi. Nyt tulee. Joo. Jotain tällainen. No ei noin kauan eläkään noin porukka. No niin, nyt. Äiti lapsi. Miksi mä laulan aina joka ilta? Kun mä laulan. Laulaja poika, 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 poika. Ei kuulosta ihan pojalta. Ei usko. No johan vähän niin kuin yksi. Kajansteet. Pistä noin alas tossa. Witch. Kumpaa puolustat? Ok, sä puolustit Witchiä ja Miniä. Niin on. No ihan ok vaan. Tin, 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 tin. Äiti lapsien, sovintoa ja pyydä. Yhtes. Ei. Okei, sinä kräidät, mikä hoo kräin. Okei. Äiti lapsi, kiitos sovintoa ja pyydä. Miksi mä laulan tota? En mä tiedä. Koska sä oot hävinnyt mulle. Hävisit. Äiti, please. Mitä tähän nyt tehdään? Kakkosarjalainen voittaa, kun tossa. No hei. Mitä? Kato, mä oon kakkosessa. Ai mä haluan nähdä. Hei, iso availla. Miksi sä et kuvaa? Joku kuva. Niin just. Vedetääks kiekko? Ei pysty. Pitää pistää kunnon. Ok. Okei. No kiva kun kerroit. Niin, Kyllä. Mä luulen.
lukkaa tällaiseen klaaniin kuin Tube 1. Mä näytän, kun mä häviin. Mä otan tän tästä. Mä näytän Tubelle, kun mä häviin, kato. Se laittoi 3 lusikaa. Otan isonnita tätä vähän. Mitä? Sitten vähän. Pikku Elias. Pikku No niin. 1-0. Kuusti hävii. Ja nyt Tää on mun känny. joo. Tämä video oli tässä. Se on moikka. Moi. Morjens, tilatkaa mukaan. Tykkäätkö videosta, jos tykkäsitte? Moi moi.